Moikka kaikki, tervetuloa taas tänne Infragit-perusteet koulutusten pariin. Tällä videolla käydään läpi tämän karttasivun laitteet välilehteä. Ja niin kuin varmaan huomaatte, niin tällä kertaa ollaan eri hankkeella kuin aikaisemmilla videoilla. Ja se johtuu siitä, että tuolla meidän Infragitin koulutushankkeella ei ole mitään oikeita työkoneita kytkettynä. Joten tämän takia nyt sitten tämä laitteet välilehden koulutusvideo tehdään Staran Kuninkaantammentien hankkeella. Ja siellä näitä oikeita koneita löytyy. Ja tämän hankkeen esittelyyn meillä on Staralta lupa. Eli ei ikinä demota semmoisia hankkeita, tai siis asiakkaiden hankkeita, mihin ei ole sen asiakkaan lupaa. Ja nyt sitten tästä laitteet välilehdestä, niin täällä näkyy kaikki tämän hankkeen laitteet, työkoneet. Täältä voidaan vaihtaa näiden koneiden järjestystä ja sitten voidaan suodattaa niitä koneita. Tästä voidaan valita, että näkyykö ne kartalla ja sitten aktiivisen ajan perusteella ja tyypin ja valmistajan perusteella voidaan näitä suodattaa näitä koneita. Nyt mulla näkyy tässä tällä hetkellä kaikki koneet. Ja näiden koneiden nimen edessä on tämmöinen värillinen pallo, ja se väri kertoo aina tämän koneen tilan tai laitteen tilan. Eli nämä vihreät laitteet on onlineissa, ja niissä malliosoitus päivittyy Infragitista sinne koneelle, ja sitten myöskin sieltä koneelta toteumat päivittyy Infragittiin, eli on täysin toiminnassa. Sitten keltainen väri tarkoittaa sitä, että se laite on tänne Infragittiin kytketty, mutta on tällä hetkellä offlineissa. Eli koneohjausjärjestelmä on pois päältä. Sitten tässä ei ole yhtään semmoista konetta, mutta voisi olla myöskin punaisena tämä pallo. Ja se tarkoittaisi, että se malliosoitus ei ole mennyt sinne koneelle perille. Eli siinä yhteydessä on silloin jotain vikaa. Ja sitten myöskin täällä on yksi tämmöinen harmaa pallo. Se tarkoittaa tosiaan sitä, että se laite on edelleenkin täällä hankkeella kytkettynä, mutta se on tällä hetkellä jossain muualla hankkeella töissä. Ja täältä laitteet välilehdeltä löytyy myöskin tämmöinen malliosoitukset-sivu. Ja täältä nyt sitten näkyy kaikki eri malliosoitukset, mitä noille koneille on tehty. Eli mitä kaikkea malleja täältä Infragitista sinne koneelle siirtyy. Tässä näkyy ne kaikki mallit ja sitten näkyy se kone, mille tämä malliosoitus on tehty. Ja tästä 3 pisteen takaa pystyisi lataamaan tämän malliosoituksen mallit tähän Infragitin kartalle. Ja sitten pystyisi muokkaamaan tätä malliosoitusta, eli mitä malleja sinne koneelle menee. Ja sitten voisi myöskin kopioida tämän, jos haluaisi jollekin toiselle koneelle laittaa. Ja täältä voisi myöskin tehdä uuden malliosoituksen sitten. Joo. No sitten, jos katsotaan tätä karttaa, eli täällä nyt nämä koneet näkyy. Ja tosiaan täällä näkyy tämä koneen kuvake aina. Se riippuu vähän siitä, että minkä tyyppinen se laite on, mikä on niin tänne Infragittiin määritelty sen laitteen tyypiksi. Tässä näkyy nyt kaivinkoneita ja sitten kuorma-autoja. Sitten näkyy se laitteen nimi. Esimerkiksi tässä ruusunlehti Liipperi. Ja se on sama kuin mikä täällä listalla. Sitten näkyy tämä koneohjausjärjestelmä, mikä siinä koneessa on käytössä. Ja näitä on aika paljon eri näitä järjestelmiä, mitä Infragit tukee, eli kaikkia yleisimpiä kyllä tuetaan. Ja sitten näihin Infragitin tuesta saapuu, jos on joku vähän oudompi järjestelmä esimerkiksi, ja haluaa tietää, että tukeeko Infragit sitä. Sitten vielä tämä väri, niin tosiaan nämä onlineissa olevat koneet näkyy tämmöisellä keltaisella värillä, ja sitten offlineissa olevat koneet on sitten tämmöisellä harmaalla. Ja tosiaan näitä koneita pystyy tänne Infragittiin lisäämään tai integroimaan vaan pääkäyttäjäoikeuksilla. Ja sitten tähän lisäämiseen niin saa apuja sitten Infragitin käyttöohjeista tai sitten tuolta support-sivulta.
Ja nyt vielä voidaan täältä kartalta niin tätä koneen symbolia klikkaamalla saadaan se koneen tiedot näkyviin. Eli siinä näkyy se koneen perustiedot, nimi, sitten kuljettajan tiedot ja yhteystiedot, jos ne on tänne Infrakittiin lisätty. Sitten tästä pääsisi tonne laitteet sivulle, sitä katsotaan myöhemmin omalla videollaan. Sitten tästä näkisi, mikä aktiivinen malli sillä koneella on päällä. Nyt sillä ei tällä hetkellä ole mitään mallia enää päällä. Mutta siitä käytännössä näkisi, että mitä hommaa se tällä hetkellä siellä työmaalla tekee, mikä malli sillä on aktiivisena. No sitten näkyy koordinaatit ja paikkatiedon aikaleima, eli milloin viimeksi se on tämän sijainnin Infrakittiin integroitu. Sitten täältä voidaan valita tämän koneen ottamat toteumapisteet ja sitten sen kulkema reitti kartalle. Ja tätä voi sitten ajan mukaan tästä valita, eli nyt on valittuna vain tänään. Se ei ottanut tänään yhtään toteumapistettä, se näkyy tuossa 0, mutta täällä kartalla näkyy sen tekemä reitti. Eli se on täällä kulkenut sitten työmaalla. Ja tätä pystyy tosiaan sitten laajentamaan, että miltä ajalta se näitä tietoja näyttää. Katsotaan nopeasti, löytäisikö me semmoinen kone, mikä on ottanut toteumapisteitä. No tässä esimerkiksi tämä kone on ottanut tällä viikolla 2 toteumapistettä. Tosta painamalla niin me päästään sinne sen ottamien toteumapisteiden luokse. Ja tosiaan tämä reitti näkyy tässä, mutta jos sitä ei halua tässä kartalla näkyviin, niin tässä on tämmöinen slideri, mitä sitten pystyy vetämällä niin sitä reitin näkyvyyttä himmentämään tai ottamaan kokonaan pois päältä, mutta nuo toteumapisteet näkyy kuitenkin tuolla kartalla. Tässäpä nyt oikeastaan lyhyesti tämä laitteet välilehti. Myöhemmin käydään vielä omalla videollaan läpi myöskin tätä laitteet-sivua. Ja nyt sitten seuraava video keskittyykin tähän karttasivun mallit välilehteen. Kiitos!